Niki, täällä päin. Ei oi kilippa. Kato, se vähän niinku jahtaa sitä, että se... Kato, sehän kävi hakemassa sen. Ruuti, istupa tänne. Tule. Ruuti, tänne näin. Kato, ei oo totta. Ruuti, tänne näin. Pitäis itelläkin olla uikkarit, niin kävis nostaa sen ylös tuolta ihan oikeesti. Niin melkein. Kyllä saanut saman tien komentaa sen takaisin. Tänne näin. Nyt tänne näin. Niki, hyvä. Ja se on. Ruuti ei hyvä. Onko sillä joku keppikin suussa? Mikä se? Voi heinä. Matkalla vai teet tajun? Kylläpä sitä ollaan Ollaanpa sitä on. Niki, tuppa käy. Molemmat on tommosia sisupusseja kyllä. Ruuti, tule tänne. Hyvä. No niin. Sillä lailla. Anna herkkuja, kun sä oot niin täynnä vettä jo. Kävittekö minun siideriä? Oi. Älä yhtään ärhettele. Ruuti. Niki, sä oot hassu. Ei se enää vissiin jaksa. Kato, ei muuta kuin siinä. Ruuti. Eikä se varmaan enää jaksa. Oisko se niin pöykä? Kehu sitä, kun se tulee pois.